Leo Merisalo, korporaali JR5. Voi sanoa, että se oli kyllä oikein tosi paikka siellä. Ensimmäisenä päivänä nimittäin koulukaveri kaatui siinä. Se oli konekivärissä ja tuli täysosuma siihen ja sinne ne jäi, eikä sitä sieltä sunkaan paljon löytynyt muuta kuin jälkikäteen on jotain pieniä osia niissä kaivauksissa löytynyt. Se oli ihan raaka paikka, ei ollut mitään poteroja, itse jouduttiin kaivaamaan kaikki poterot ja se koko alue. Ja siinä oli tämä meidän komppania ja sitten oli sellaisia vanhempia miehiä siellä länteenpäin. Siitä koko ajan oli se tykistökeskitys. Suomalaiset ei heti ollut ne ennen kuin sai tykkejä paikalle, niin, mutta niiden tykyt ei yltänyt sinne laatokaan, missä ne veneet oli. Ja ne koko ajan teki tätä liikettä, että ne ei pysy paikalla, että se oli senkin takia hankala ampua. Mutta näkyy, kuinka se annukset puhuisi sinne vähän ennen niitä veneitä. Juhannus, yö ja päivä, sato räntää ja kova tuuli Laatokalta. Ja meillä oli melko huonot varusteet. Minä varmasti siinä jo vilustuin niin kovasti, vaikka siinä toiminnassa oli olevina, että siinä kun piti aina, no ammuttiin kuin hullut melkein sanoi, että meillä oli pikakiväri kaverin kanssa siinä, että vuorotellen sitä käytettiin. Mutta jakso sinne vetäytyspaikalle tai sinne talolle saakka mennä ja seuraavana aamuna niin minulla oli sellainen kunto, että siinä oli 50 metriä sellaisen, mihinkä minä vielä jaksoin kävellä ja ne mittas lämmö ja kuunteli vähän aikaa ja käski sen kaverin hakemaan hevosen ja rattaat ja minut rattaille ja JSP:lle ja siellä lämpö oli siinä, mitä ne pojat mittasivat, niin yli 41 astetta, että se oli, minä olin aika poikki. Ja se viikon aikaa, kun ei oikeastaan saanut nukuttua ollenkaan, kun jatkuvasti yölläkin oli sitä tykistöammuntaa, niin se mitä siellä joskus Pontus sai pienen unen, niin se oli sellaista. Me eteni sillä tavalla se sairaus, että se ei oikein lähtenyt paranemaan ollenkaan. Ja pappi kävi jo minun luonnakin siinä ja kirjoitti sitten kotiväelle kortinkin. Minun piti sitten tuertaa jollain tavalla oma etunimi, ei tahto jaksaa sitäkään tehdä. Se oli niin viimeisen voitelun antoi jo siinä, että minä olin sellaisessa kunnossa. Sota on julmaa. Se on tärkeää, että on kavereita siellä ja ettei ole yksin. Täytyy sanoa, että sitä ei koskaan tiedetä sitä hetkeä, mitä siellä tapahtuu, silloin kun on tilanne päällä. Esko Takala, sotamies ja palvelin ilmavoimien viestikoulussa. Nämä Ihantalan suurtaistelut tuli justiin mennyt ohi. Ja sitten seuraava kylä oli Kilpeenjoki tänne Joutsenon päin tullessa, niin tämä Kilpeenjoen kylässä oli tämä meidän radioasema suomalaisen tykistön tykkipatterin tasolla. Sen tehtävään lähetettiin sääsanomat ja viholliskoneviestit. Se kuunteli se meidän tukiasema Lappeenrannassa, ei mitään kutsuja, vaan yhtä päätä vaan huomio, jono, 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 ja alettiin siitä kertoa, että
sään yleinen laatu ja pilvien kokonaismäärä ja pilvien alarajan korkeus ja tällaisia asioita. Meillä oli sellaisia havainnetauluja siellä sitten, josta voi näin kuin verrata, kun katteli, että onnistui niissä asioissa näin. Ja sitten viholliskoneethan me oltiin saanut koulutusta, että mitä heillä on, niin ne kyllä tunti sitten. Ei niitä enää kovin tiuhaa tullut, mutta aina silloin tainnolta tuli. Ja itse siellä paikalla kun olin, niin muutaman kerran venäläinen tykistö ampui. Ja suomalainen tykkipatteri, mutta se oli jo erittäin harvalukuista se homma. No se nyt oli sitten, kun mä olin vissiin toista yötä siellä. Niin kun siihen tuli sitten granaatteja niin lähelle, että sen talon ikkunat meni toiset puolet sisään. Ja kun melkein siviilistä tullut pojan kloppi, niin kyllähän sitten oli perhosia vähän maassa. Että ilman muuta mentiin pellonojaa sitten suojaan ja se ampui sellaisen, patteri ampui sellaisen tuliannoksen vaan. En tiedä minkä takia sitten, mutta ne kaverit, jotka oli olleet siinä asemalla aikaisemmin, niin ne epäili, että venäläiset oli peilannut sen meidän aseman, kun se oli toiminut jo siinä aika pitkään. Niin sehän voitiin peilata kahdesta suunnasta, ja niin sanottu näin. Että kun siinä ei oikein mitään varsinaista kohdetta ollut, se tykkipatteri, joka oli siinä lähellä, niin se oli tuollaisen 4-500 metrin päässä, että se ei ollut ihan meidän pihapiirissä, kun näin sataa. Ja kun mä ajattelin sitten silloin, kun pääsin ilmavoimien viestikouluun, että tämähän nyt oli hieno juttu, kun en ole enää JV:ssä. Että nythän ne sotajuttukin jää varmaan hyvin etäiseksi, niin se vain tulikin hyvin lähelle, että se kääntyi nämä tosiasiat toispäin. Niin kyllä se varmaankin, kun kaikki sanoo, taikka niin sanotaan, että joku ei pelännyt, niin kyllä mä uskon, että kyllähän ihminen kuitenkin pelkää. Onhan hänellä itsesäilytysvaistoja ja tuollainen, kun tällainen vähänkin tilanne tulee, niin kyllä siinä sen pienuutensa tuntee. Heikki Mäntymaa, kersantti, IR-11. Semmoisen harjanteen alla, harjanne oli takana, harjanteen alla. Luotiin äkkiä asemat ja oli semmoinen puolen kilometrin aukea, joka oli sitten semmoista vesattoneita ojia siellä. Ja se vähitellen sitten sieltä ne joukot sitten ryhmittyvät sinne. Ja siinä oli 7 hyökkäysvaunua ampu suoralla suuntauksella siitä. Ja muistan, kun minulla oli kivääri täysi laatikollinen patruunoita, niin minä 3 kertaa joudun lyömään sen kiväärin kenttälapiolla lukon auki, kun se kuumeni. Oli liian hyvä pystykorva, niin se kuumeni niin, että ei saanutkaan auki. Pojat huuti minulle, että minulla oli silloin ryhmäjohtaja, että ryssät menee tuolta ohi, puihin tulee granaattia sivulta, että sieltä hyökkäys on mennyt ohi. Ja niin että lähdetään, niin minä sanoin, että huudin, että ei lähdetä vielä. Mutta sitten kun ne oli noin 40 metrin päähän semmoiseen poikittaisojaan sitten ryhmittynyt ja siitä alkoi rynnäkköön, niin se oli niin valtava lauma, että niin minä huusin, että nyt lähdetään. Ja silloin
sitten meillä oli pilkotettuna sinne, missä oli reput, niin me huomattiin, että meitä oli enää 5, joiden reput oli siellä, ja lähdettiin sitten kummaltakin puolelta, meni ryssät ohi, ja me olimme siellä seassa, mutta kun se oli niin sekava se taistelutilanne, ja me olimme niin paljon pieni ryhmä, ja minulla oli ne suunnat, niin me sitten lähempänä muolaata sitten tavoitettiin se. Se oli hyvin, hyvin semmoinen vaarallinen tilanne meidän jäädä sitten jäädä sinne joukkoon ja päästiin. Se oli yksi semmoinen vaarallinen. Kun katsoi sitä rinnettä, mitä lähdin nousemaan, niin se aivan tällä tavalla, kun siihen tuli luotia. Ja minullakin sitten oli toisesta kengästä hilpassu luoti ja toisesta housun pultun lävistänyt, mutta ei sattunut sen kummempaa. Kun saavutin semmoisen oman joukon ja saavutin komppanian, niin minä otin sen kiväärin ja heitin sitten sivuun. Ja se oli nuori kapteeni ylisisku. Sanoin, että mikäs nyt, niin minä sanoin, että seipään kanssa minä en enää lähde linjaan. Kun ryssää tulee aivan laumoissa, niin ei kivääri ei enää ole nykyajan taistelussa, niin ei sillä ole. Ja, niin hän otti ensimmäiseltä lähetiltään sitten konepistoolin ja sanoi, että siinä on konepistooli. Ja se oli sitten, se konepistooli olikin sitten tarpeen. Se on kovaa, raakaa ja rumaa. Ja viime kädessä ratkaisee sen sotilaan velvollisuuden tunto. Tietysti meillä on henkilökohtaisia ominaisuuksia. Hyvä koulutus ja aseistus on tärkeä, mutta viime kädessä sitten ratkaisee se minkälainen, kuinka hallitsee psyykkisesti itsensä. Että kyllä se on todella kovaa. Harri Helle ja ylikersantti, huoltopitoinen 2 soittokunta. Muun muassa divisioona 28. divisioon, kun lähti Suursaaren hyökkäykseen, niin oltiin siellä pakkasessa, soitettiin 2,5 tuntia yhtä mittaa vanhoja toveria, vähän niin kuin jäätyneen instrumentin ja niin poispäin. Mutta kyllä sekin siellä meni sitten. Ne, että kun me lähdettiin sieltä Raivolasta ajamaan, me mentiin Puhtulaan. Ja siitä mentiin Terjoelle ja Terjoelta läksettiin sitten siihen Pajaren komentopaikalle, joka silloin oli joku kauhin niemi, tai jossa oli muun muassa JR 200, tämä virolaisten porukka oli siinä sen mäen alapuolella siellä. Ja sitten jossain se lähellä siinä se kenttä, semmoinen kenttä oli, mistä tämä tapahtui, tämä lähtö, kun ne lähti sitä Suurhalta valtaamaan, niin se paraati. Vanhat toverit on marssi, soitettiin, mutta kun osalla porukkaa oli instrumentit jäässä, niin piti lämmittää tuolla jalkojen välissä manttelin alla. Siinä ne piti koko ajan pitää lämpimällä ja hieroa niitä venttiilin reunoja, että ne jäätyisi kokonaan. Niin se tää niin rummut ja iso rumpi ja lautaset koko ajan ne hakkas rytmiä siinä kuitenkin sitten. Että tässä oli semmoista vähän niin kuin tehtiin musiikkia väkisin, vaikkei se oli vähän niin kuin kun nyt pilli jäätyy, niin sen soittaja tietää, mitä siitä ääntä tulee sitten. Siitä jää venttiili sisään, niin sitten se ei tule enää muuta kuin sitä yhtä kahta ääntä tulee kunnolla. No olihan se kiva olla siinä katsomassa sitä tilannetta. Siellä me oltiin vähän niin kuin metsän suojassa, koska toi oli pajarille antanut käskyn varmaan kannakseli joukot. Jos yksikin laukaisu tulee, niin silloin annukaa pieni rumpu tuli takaisin, että täällä on tällainen tilaisuus menossa, että siinä vähän se niin kuin nuorta poikaa se pikkusen riipasi jollain tavalla.
No kyllä se minusta se sota oli julmaa, mutta me ei siellä ollut, me ei sai todettukaan, koska meille ei annettu edes kiväriä. Me saatiin vaan semmoinen Italia-armeija, joku, en tiedä mikä se pyssy oli, semmoinen kivärin tapani, mutta ei se ole mikään kunnon kiväri, se on semmoinen kuin rotan ampuja pyssy, että se ei me kokeilta koskaan saatu kokeillakaan. Se on ollut, ne mannettiin, mutta ei tällä kyllä mitään tee. Tämä on joku Vintovka tai mikä sen sanottaa, sen nimeksi vaan sanottiin. Ola Miettinen, alikersantti, jalkaväkirykmentti 5. Oli juoksuhauta, jossa tässä päässä oli 60 metrin päässä venäläisten hauta ja tässä päässä oli 90 metrin päässä. Tässä päässä oli sitten semmoista, se maasto oli semmoista sekametsää, harvaa sekametsää, entistä jotain suon pohjaa, mutta kuivaa kuitenkin. Ja sitten siitä oli joku 100 metriä, oli seuraava tuommoinen tukiko. Tässä oli pitkä väli, jos ei ollut mitään, mutta siellä oli Seferi koira, joka pimeän ajan aina kulki edestakas sitä väliä. Se oli turvallinen paikka olla siellä viimeisenä miehenä ja koiras oli sitten seuraava, joka sitä väliä kulki siinä. Se oli fiksu koira, se edestakas kulki ja nuhki ja kävi paikoilla. Se kävi joskus siellä Venäjän puolellakin ja venäläiset tiesivät, että tuo koirahan on turvallinen heillekin. Sitä ei hätytetty eikä häiritty sitä koiraa ollenkaan, mutta siihen ei saanut koskea. Se oli yhden miehen koira, siinä oli yhden miehen vuonaannokset, se sai 3 tupakkaa päivässä niin kuin mekin muutkin se koira. 60 metriä oli siitä kohdasta. Sitten puheen kuului ja joskus tupakkan sytyttimen, se leimahduksen, kun sytyttivät tupakkaa, niin näki. Puheen kuului, mutta ei ymmärtänyt, kun ne venäjää puhui. Mulla oli tulenjohtokorsu jo sitten semmoinen kunno, että siinä oli jo tilaa ja mulla oli sitten periskooppi, jolla mä katselin ylös. Se oli taas semmoinen hyvä yö tuota ja se oli viereisessä juoksuhaudan mutkassa oli sitten semmoinen nuori mies, joka oli ihan uusi tulokas. Ja tuota, meidän se asema silloin, se tukikohdan asema oli semmoinen, että se oli hyvä näky, venäläiset oli siihen hyvä näkyä. Ja aina silloin tällöin, jos siellä vähänkin varovattomasti oli, fiu! Kuului aina, fiu, ja sitten pamaus kuului jälkeen, se luoti tuli ensiksi. Että siellä täytyy olla todellakin alhaalla näin. Sen takia mä siinä periskoopilla uskallisin katsoa sinne maastoon. Eränä, oliko se nyt iltaa vai aamua? Meillä sattui sitten samaan aikaan sen pojan kanssa olla vartiovuoro siellä. Ja se poika ei oikein uskonut sitä, kun sinne oli opetettu, että älä nouse sieltä. Sun itse asiassa tarvitsee mitään, kun sinun vieressä on mies periskoopin kanssa katselemassa sinne. Niin jos sieltä jotain tulee, niin sitten toimit. Ei muuta kuin hälytä. Naru oli sitten makukorsuun, sitä kun heilutti, niin rautakanki heilisi johonkin Lapioa vasten sitten siellä. Hän oli hälytys. Joo, ja se poika ammutaan siihen. Se ei totellut. Tarkkaan voi ampua päähreijä ja se putoaa siihen juoksuhoidon päälle ja joku äänähdys sitten tulee, koska mä huomaan sen, että nyt siellä on jotain tapahtunut. Mä menen katsomaan, mä näen, että poika on reikä päässä siinä. No se oli normaali kaatuminen. Kun tämmöinen tapaturma tuli, niin komppanian päällikön tehtävä oli lähettää omaisille kirje. Kuinka sankarillisen kuolimen teille rakas poikanne on saanut. Se oli niin pidetty keuhkomakeskuinen, oli kaava, jolla niitä kirjoitettiin. Kuinka sankarisen kuoleman teidän rakas ainut poikanne on saanut täällä. Otamme suunnattomasti osaa. Rukoilemme puolestanne ja kaikkea tämmöistä. No, komppaniapäällikön tehtävä on se tehdä, mutta komppaniapäällikö sen miestä poikaa tuntenut. Sehän oli ihan uusi poika. Kun sinä olit paikalla, kirjoita sinä. Minä kirjoitin just tämän kaavan mukaisen kirjeen sitten. Kuinka tärkeä asenveli meiltä meni siinä ja olemme kaikki täynnä surua. No ensinnäkin, jos lähdetään minkälaisen miehen fyysisestä kunnosta.
siellähän rapautuu kunto. Siis mä en tiedä, jos on asevelosta suorittamassa santahamissa, siellähän liikutetaan mies. Pysy kunnossa. Mutta kun sä mä joudut tuolla rintamalle, sä olet tuota jossain tukikohdassa, joka ei ole yhtään isompi kuin tämä. Ja teitä on siinä sitten jo 10, joku, sanotaan nyt yksi ryhmä esimerkiksi, 8-12 ihmistä siinä ryhmässä. Korsussa tai makuhuoneessa on 5 paikkaa. Ja muut ovat sitten joko muualla, mutta yleensä vartiotehtävissä. Siellä turtuu kaikki, siellä turtuu. Raiskistuu, turtuu, elämä on vailla virikkeitä, siellä tulee tunteitensa hölmöksi. Sitten saattaa saada, niin kuin monelle käy, useammalle käy, joilla ei ole mielikuvistusta rakentaa itselle varjoelämää, mielikuvituselämää. Että voi mennä sivuun jonnekin ja vähän aikaa tuumaa, että jos olisin kotona, mitä tekisi? Olisikohan mulla tyttöystävä? Oli, on. Ja mä muodostaisin tyttöystävä, jos sitä itseäni rakastan. Tai teen jotain muuta. Ja saan mielikuvituksilla kulkemaan. Ja näki selvästi, että fiksummat, enemmän koulutetut ihmiset, niin ne löysi virikkeitä mielikuvitusmaailmastaan. Ne pärjäs. Mutta sitten kun oli niitä juntteja, joka ei oli muuta kuin perkele kun on nälkä, perkele kun on vilu, niin ne sortui. Olen Paavo Pensamo, sotilasarvokorporaali. Sota-aikana palvelin pommilentolaivojen 44. Vappuna 44, kun mä sinne laivoeseen ilmoittautuisin sitten. Siitä se sitten alkoi. Siinä laivoessa oleminen ihan Lapin sotaa myöden, että 45 jouluna vasta siviilin pääsi. Se oli radiosähköttäjä homma lyhytaaltoasemalla. Se oli semmoinen operatiivinen juttu, tämä lyhytaaltojuttu. Että siinä oli semmoinen mahdollisuus, että jos koneet ei voineet lentää niin kuin heillä oli alkuperäinen suunnitelma, niin mahdolliset maalinmuutokset ja että muita tämmöisiä niin voitiin antaa sitten. Mutta menomatka oli täydellinen radiohiljaisuus. Ehkä niillä muutamilla lentojen päälliköllä oli vähän kilpailukin siitä, että kuka millekin lennolle pääsee, nimittäin. Meillä on niitä Mannerheim-ristiritaareitakin sitten sentä 3 kappaletta. Että ei se mikään turhan aikainen yksikkö ollut. Iisalo oli 1 ja Winqvist 1 ja lentomestari Oksala vielä 3. Se 44 oli kyllä vilkas kesä, mutta yksi semmoinen ikävä tapaus oli, kun ei ollut missään tekemisissä. Neuvostoliittolaiset koneet, oma kone putosi alas jo lähdössä. Se oli semmoinen kaunis aamuyö, kun ne lähtivät pommittamaan. Ja puhelimella se tuli maata pitkin tieto sinne asemalle, että niin kone oli pudonnut alas. Meitä lähti sitten poikia tai pyydettiin, jos lähtisi katsomaan sitä alastulopaikkaa. Ja se oli järveen pudonnut sitten. Eikä meni sitä kavereista paljon löydetty, että se niin hajosi kaikki. Ämpäriin koottiin, mitä löydettiin. Se oli kaikkien murhe. Ilmavoimit, tai ainakin se yksikkö, missä me olin, niin oli semmoinen, että se oli kovin homogeeninen yksikkö siinä mielessä, että siellä jokainen tiesi hommansa. Ja mitään turhia pokkuroimisia ei missään koskaan ollut.
aamulla sanottiin huomenta sotilaallisesti ja päivä jatkettiin siitä sitten. Sota on hirvittävä onnettomuus. Siinä ei ole voittajia. Niin sanottu voittajakin on hävinnyt hirmuisen määrän. Aineellisesti se voi jälkeenpäin vaatia korvauksia niistä menetyksistä, mitä sillä on ollut. Mutta kuvittele sitä ihmismäärää, mikä on mennyt. Niitä, mitkä sotakorvaus korvaa, ei puoli eikä toisi. Elma Jormakka, olin muonitustehtävissä työpaikan ohella. No se oli semmoinen kun minä tulin sinne töihin ja sitten kun tuli tämä syksyllä heti tuli se liikekannallepano. Ja rautaosastolta muun muassa osastonhoitajasta lähtiin ja kaikki pojat joutuivat lähtemään sotaan. Ja sinne jäi yksi ainoa mies, joka tuli pyytämään, että etkö sinä lähtisi tuonne, että kun siellä kun jäi yksin, että siellä tarvittaisi työvoimaa. No, eihän sitä osannut arvioida, mitä on se työ, kun kerran tarjottaa, niin sitä voi lähteä. Ja niin minä läksin rautaosastolle sitten. Ei ollut yhtään miestä oikeastaan talossa. Se oli se ainoa mies, oli vähän sairaalainen, joka ei ollut sotaväkkeen käynyt, jotta ei ollut siihen tarvinnut mennä. No minä menin, kun työstä pääsin, niin tuon vanhalle kansakoululle. Siitä lähti ne päivävuorolaiset pois. Siinä tehtiin voinappia, leikattiin leipiä ja siinähän kävi paljon ja meillä loppui työaika niin kuin kello 11, jos ei kuulunut mitään, mutta sitten oli määräys, että jos vaikka viittä vailla 11 soittaa joku upseeri matkaselästä tulee kuljetusjunaa, niin heidän pitää saada Joensuussa lämmintä ruokaa ja sehän tapahtui sitten siinä vanhalla kansakoululla. Sehän ei siihen aikaan napin painalluksella tapahtunut, mutta kenttäkeittiön alle tulta ja enemmän voi nappia, enemmän voi leipää leikata. No, tämä nyt ei varsinaisesti ollut enää sota-aikaa, mutta mikä lottatöistä jäi niin kuin eniten mieleen, niin oli tämä, kun oli viimeinen sankarihautaus Joensuussa 44. Kun tänne siunattiin silloin kaikki siirtolaisväen, kun ne oli siirretty just siirtojakin tuonne ympäri Suomea, niin heidän omaiset ja luonnollisesti paikalliset omaiset ja ympäristöstä ja kaatuneita ja tuntemattomia, ja jotta ne oli aika suuret hautajaiset. Ja sitten tämähän oli, kun siirtoväki oli hajotettu, niin ne oli todella surulliset hautajaiset. Sinne kun tuli vanhoja pappoja tai pariskuntia sanotaan, tiesi, että mille asialle he tulleet, jotta tulleet poikansa siunnaus. Samalla tavalla tuli nuoria naisia, joilla oli voi olla molemmassakin käisi talutettava tai toisesta ja vielä raskaana, niin henkä kohtalo ei varmasti ketään kateuttanut. Jotta siellä oli itku niissä hautajaisissa kovasti ja sehän jollain tavalla mielialaan vaikutti, jotta se on jäänyt mieleen minulle semmoisena tapahtumana. No eihän sitä kukaan varmasti ymmärrä. Kun oli kaikista ravintoaineista puutetta ja oli kaikkea tämmöistä, niin olihan se erilaista elämää, mutta enkähän minä kun en missään ollut sitten rintamalla enkä semmoisessa paikassa, jossa todellinen sota oli, mutta tuntuhan se luonnollisesti täälläkin. Matti Jutila, korpraali.
kun peräännyttiin sitten ja tultiin sieltä, niin maataistelukoneet, ne ampui eestä ja takkaa. Niin piti aina mennä johonkin piiloon, kun ne rupesi tulemaan, niin oli peltoojia ja muuta, niin mentiin sinne sitten piiloon, ettei ne nähnyt. Ja rauhassa siellä oltiin, että jos liikku, niin ne ampui. Sehän oli hirviä hetki, että tuntui turvattomalta se, että niin miten tässä selvitään. Että kyllä se aika karmea juttu oli. Ja niitä liikkui hirviän paljon, niitä maataistelukoneita. Ja ne piuas sieltä hyvin alhaalta ja katto sitten ja ampuvat eestä ja takkaan. Kyllä se sota on semmoinen hirviä koettelemus se on, että toivoisi, että ei kenenkään tarvitsisi näitä reissuja tehdä eikä sotia, että tämä rauha jotenkin säilys sitten ja ihmiset olisi viisaampia, mutta eihän tätä ole, että näitä sotiahan jatkuu, ettei sille mitään. Kalevi Launiainen, sotamies, sota-aikana palvellut 19. prikaatissa. Rauhantulo tuntui ihan vähän niin kuin uskomattomalta, sanotaan tällä, kun se vielä tapahtui näin eri aikaa Venäjällä ja Suomella. Siinä oli vuorokauden ero rauhan solmimisesta. Ja meille tuli, suomalaisille tuli rauha, venäläisille tuli vasta vuorokautta myöhemmin. No nyt tuli sitten semmoinen tieto, että mitä tehdään. Nyt jos sieltä syöksyvenne tulee yli tuolta ja meitä on ankarasti kielletty, että yhtäkään laukausta ei saa ampua. Ei mihinkään, mitä tehdään. No siellä vaan päällystö oli ihmeessä itsekin, että ei siinä muualta, kun teet ottaa vaan vangiksi. No ei sekään ollut niin yksinkertainen juttu, ajateltiin, että nyt on tenkkapoveessa, että mitä tässä tehdään ja muuta. Mutta ei se sentään vihollinenkaan niin kovin paljon sitä siinä ampunut, mutta vuorokauden kuitenkin jatkuvaa tykistä tulta oli. Ja seuraavana aamuna sitten ilmestyi valkoisia lippuja sinne pitkin rantaa. Sitten heille tuli justi vuorokautta myöhempään sit se rauha. Mie menin sitten sille joukkueelle viemään viestiä siitä, kun sinne ne oli teltassa siellä takamaastossa se reservisi. Niillä ei ollut puhelinta sinne telttaan. Menin Sannaa viemään ja siellä oli tämä nuori Vänrikki sitten joukkuejohtajan. Hän sanoi, mitä sä poika juttelet tommosia, että rauha on tullut. Ei saa ampua. Eihän se ole mitenkään mahdollista. Mies on semmoiselle asialle minut on laitettu ja minä olen asian nyt tuonut perään. Se on siinä jo mitään perää, sanoi. Mies on, että lähtekää, jos sä usko, niin lähtekää minun mukaan tuonne komppanian komentopaikalle. Ja kyllä kapteeni siellä sanoi sitten paremmin. Ja hän lähti. Ja hän sanoi kapteenille, että onko sä läheti puheihin mitään perää. Ja rauha on tullut, tämä tulee tämmöisiä juttelemaan. Se suuttui se kapteeni. Sanoin, että koska minä lähetin laitan asialle, niin sitä on uskottava. Muuten tästä ei tule meiningistä mitään. Ankara vähän ja oli semmoista tietysti, kun toiset iloitsivat, että nyt päässään pojat kotiin, että rauhat tulleet ja nyt lähdetään kotiin kohta. Ja no, kyllä minä ajattelin, että kotiin ja männöön, mutta mihin sama paikka männöön, kun ei ole kotiin. Yhtä ei tiedä, mihin joutuu. Ja kyllä me sitten vanhemmat oli evakuoitu tuonne Huittisiin ja sieltä me sitten löysin ne. Ja sitten meillä tämä Kannakselta kun loppui sitten tämä touhu ja sitten me jouduttiin vielä niin kuin Lapisotta lähtemään ja mentiin Ouluun saakka jo. Mutta sitten Oulusta tuli käsky, että päästä siviiliot ei sinne enää tarvitse.
hulluutta. En minä oikein siihen suvun muutossa sanoa. Eikös ihmisillä, kaikilla pitäisi olla se, mutta katos, ei siellä tarvitse olla, sanotaanko on kaksi ihmistä missä, jos niille tulee riita, tappelu siinä tulee. Ja tämä on ihan sama juttu, että siinä pitäisi sitten kaikki olla järkipäässä, eikä lähteä. En minä usko, että niin kuin muissa maissa oli, niin käskyn alasihan ne kaikki olivat, ei. Se, jos sanotaan Suomessa tai Venäjällä tai missä hyvänsä, niin jos vapaaehtoisia oli, mutta kovin vähän vapaaehtoisen voimin ei sotaa käydä. Ne oli määrätty sinne. Jopa meillekin sanottiin sitten jälkisodan jälkeen monta kertaa, että miksi menitte sinne. Mutta silloin oli sotalaki käynnissä. Täytyy sitä tämä palauttaa ja miettiä. Joo, minä olen Paavo Saviaro. Olin radissina sota-aikana, radistikoulutuksen saaneena. Ja sotilasarvoa ei sinänsä ole kummempaa kuin muuta kuin radistin tehtävät. Tärkein oli, missä minä olin mukana, oli tietenkin Seitajärven tapaus, jossa 9 naista ja lasta ja lähinnähän oli lapsia, jotka jo oli sinne viety 6 kilometriä kylästä ja sinne tapettu. Se oli kamala paikka tietenkin katsoa, mutta minä radistina pääsin vähän vähemmällä, kun joudun tietenkin sitten radioaseman pystytykseen niin nopeasti, että en kovin paljon tarvinnut katsoa niitä pahoja näkyjä. No siitä tuli puhelintieto tuli sitä kautta, kun siitä oli päässyt karkuun joitakin ihmisiä ja hälytti meidät. Ja välittömästi meiltä lähelle, heti kun saatiin kuljetusvoin sinne lähelle sitä paikkaa, mistä viimeinen tieyhteys päättyi, niin siitä oli vielä Seitajärven kylään matkaa, joka sitten mentiin juosten tietenkin, ja siellä oli sitten, se kylähän oli tuhottu siellä, ja yksi vääpeli siellä oli hengissä haavoittuneena kyllä, mutta se jatkoi tietenkin sitten sitä taka-ajoa, ja sitten saimme kiinnikin sen heitä osa, mutta jossa sitten 6 tuntia oli semmoinen taistelu, jossa heitä aika paljon saatiin kaadettua. Venäläiset partion oikein siis raakalaisnäytös. Siellähän oli yksi tyttö oli vielä hengissä, vaikka häntä oli pistetty rinnasta läpi tikarilla. 9-vuotias tyttö. No ei kai pahempaa paikkaa oikein voi ajatellakaan. Kyllä sota on aina se viimeinen ikävin mahdollisuus, mikä voi meitä kohdata. Ei sitä ainakaan ilmeisesti ne, jotka siellä mukana on ollut, niin tuskin kukaan sellaista haluaa uusia. Timo Salokannel, sotamies, sotilasarvolta, palvelin sota-aikana radiosähköttäjänä. Siellä meillä oli tämmöinen Helvarin Bertta-radioasema, oli yhteys tuolta Rovaniemeltä, Roin esikunnasta tuonne Hyrynsalmelle 3. armeijan esikunta, ja se meillä oli Kuusamossa semmoinen väliasema, jossa ja kaikki tämä viestintä tapahtui sitten näillä morseaakkosilla siihen aikaan.
Itsehän niistä ei paljon ymmärtänyt, mitä kirjoitettiin, koska se oli kaikki salakielellä. Sanomat meni määrättyihin toimistoihin sitten, jotka avasivat nämä salasanalla nämä sanomat. No siellähän oli siihen aikaan 43, niin kaikki sodat sodittu, että siellä oli hyvin rauhallista. Kiestingin ja Uhtuan taisteluthan käytiin sitten 42 suurin piirtein. Siellähän oli siis tosiaan tämä hyvin rauhallista ja siinä tuli vietettyä aikaa vähän niin kuin siviilissäkin ja tietysti siitä on jäänyt muun muassa Pistojoen kosken lasku. Lähdin uhkarohkeasti tämmöisenä 18-vuotiaana mukaan siihen yhden kaverin kanssa ja se on jäänyt mieleen, kun tämmöinen koski yhtäkkiä painuu päin kalliota ja siellä on sitten käännös ja vesi tulee päälle. Ja sitten tosiaan, kun jotakin asiaa oli Piston kylään sinne parinkymmenen kilometrin päähän tämmöisen metsätaipaleen läpi, niin olihan siinä aina semmoista jännitystä, että mitä tapahtuu. Eihän sitä voi muuta kuin kiittää onneensa, että kävi näin. Että olihan siinä ilman muuta monia kriittisiä hetkiä, mutta sitten oli onneekin mukana. Talvisodassa pakkanen ja jatkosodassa taas nämä tilanteet, että neuvostoarmeija tarvittiin kiireesti Berliiniin, Keski-Eurooppaan, ja se oli yksi ratkaiseva tekijä, ja sitten tosiaan nämä talvisodan pakkaset ja tämä yhteishenki, niin kuin talvisodan henki. Olen Väinö Leppänen, ja sotilasarvo on korporaali ja radiomies myöskin. Niin meillä oli niin hyvä tuuri, että me ehittiin sinne asemiin sen kersaatin kanssa, niin ja tykit oli valmiina sinne. Kun me päästiin sitten siihen juoksuhautojen, missä se saari oli siinä, niin puoli tuntia niin kuule niitä alkoi tulla. No nyt kun niitä alkaa tulla, niin tämä mun kersantti niin sanoo, että ei meillä ole vain mitään hätää, että annetaan tulla rauhasta. Siinä oli parisataa metriä sitä suota, avointa suota. Kun ne lähtee siihen, niin sen jälkeen niin me pyyhkästään ne pois. 3 tuntia siinä sitten oltiin asemissa ja 4 tuliiskua tehtiin siinä, kun niitä aina tuli ja iso kasa. Ja kun se tuliisku pyyhkäsi ne aina pois. Niin toisin sanoen me estettiin, että ne ei pystynyt katkaisemaan niitä perääntyviä miehiä. Minun mielestäni se olisi kyllä semmoinen uroteko, että se oli niitä, se on vaan kyllä niitä varmasti niitä parempia urotekoja. Yhden ammunnan välillä, kun tultiin ulos, niin lääkintämiehet olivat sen betonipesäkkeen toisella sivulla. Miksi ne eivät tulleet sinne sisälle? Toinen lääkintämies kaatui ja toinen haavoittui pahasti. Ne menivät siinä. Jos olisi tullut sen betonin sen pesäkkeen sisäpuolelle, missä minä olin, niin se olisi säilynyt. Niin he jäivät sinne ulkopuolelle. Sille sivulle, missä tämä meidän kersantti oli johtamassa tulta, niin se oli toinen sivu, sinne ei tullut, mutta tämä oli toinen sivu justiin, mihin ne sirpaleet tuli. Että näin hyvä varjelus oli. Sotaan kyllä se hirvittää koko ajan, kun semmoinen niin kuin on, kun se ammunta on niin valtava. Ei se muuten hirvitä, mutta se ammunta on. Se on julmaa se ääni. Ei siinä mitään muuta se ääni ole. Ei siinä. En mä osannut pelätä yhtä, tietysti, kun ei ole se pahimmista sotamista ollutkaan. Mutta.
Pekka Pakkala, alikersantti, IR-8, toinen pataljona konekiväärikomppania. Saatiin torjuttua se niiden hyökkäys ja sitten meitä lähti kolme miestä kattoon sinne, mitä siellä kummasta jälkeen siellä tuli. Ja takaisin tullessa siellä otettiin vähän kokorttia ja konepistooli. Mä otin konepistoolin yhden, mulla oli kaksi konepistoolia, kun mä tulin sieltä. Sitten se oma mies ampui. Luuli mua ryssäksi. Tämä oli kyllä aika jännä juttu. Ensimmäinen kertaa mä ajattelin, että ne on harhaluoti. Mutta sitten mä lähdin menneen ja toisella kertaa meni etutaskun läpi. Ja sitten mä ajattelin, että vieläkö nykkiä lähdin menneen vielä. Sitten lensi laikat siitä konepistoolista. Sitten huurataan sieltä omalta puolelta, että vaara ohi, että tämä nuori mies tuli mun tyköni sitten ja värisi kuin lankavyhti ja sanoi, että kuinka sulle kävi. Mä sanoin, että olisit hiukan voinut pistää, että sä olet takamuksissa ollut kyllä tilaa, että mä olisin päässyt sairaalaan tästä. Minä sanoisin sitä, että toivottavasti kenenkään ei tarvitsisi nähdä sotaa henkilökohtaisesti. Asiat taas hoitaa neuvottelemalla, ettei näin ikävästi kävisi kuin meidän osamme oli. Mutta toisaalta sanoisin, että Suomi on niin paljon hyvä maa, että tätä kannattaa kyllä puolustaa. Laura-Liisa Pitkänen, ilmavalvontalotta ja kanttiinilotta. No se oli semmoista, että meitä oli niin kuin 10 kuului ja 2 aina oli tornissa, että kun se jaettiin sitten, että ei siinä, minä laskin, että 5 tuntia olisi ollut välillä vapaata ja tämä kiersi siis yöllä myöskin. Yleensä se oli korkealla paikalla tämä torni laitettu, nämä meidän paikat, missä minä olin, niin ne olivat 2-kerroksisia taloja paitsi Kyyrölässä, jossa se oli rakennettu semmoisen mäen päälle 3 kasvavan petäjän varaan. Että ja sitten oli tuettu sitä lankuilla, portaat sinne. Ja siellä se sitten, kun tuuli, niin se heilutti vähän. Täällä Räisälässä silloin, siellä oli siis vankileiri vielä silloin heti ja kuului ammuntaa iltaisin. Siis lotiltahan oli kielletty se, että asetta ei saanut kantaa. Fanny Luukkonen johtaja kielsi sen ehdottomasti. Ja jostain oli kuitenkin sitten tuotu itäläinen ternikivääri. Ja sitten tämä meidän vartiopäällikkö vei meidät semmoiseen lepikkoon harjoittelemaan, että täytyy jokaisen laukaista 2 laukausta. Ja kun me olin ensimmäisen laukaissut, sieltä lepikosta tuli sotilas, joka sanoi, että kuka piru täällä ampuu, kun luodit putoavat meidän teltan kattoon. Siis se että marssi sinne tekemään tunnustusta. No siellä teltassa sitten semmoinen nuori vänrikki otti meidät vastaan ja kyllä sillä varmasti oli naurussaan pitelmistä, että eikä sitä meille sitten mitään tullut. Mutta myöskin ternikiväärit hävisi, että sen jälkeen ei niitä näkynyt. Se riippui tietysti paikasta. Mutta
esimerkiksi kaikki tämmöiset ystävyys ja nämä suhteet, niin nyt minä olenkin kirjoittanut tämän vieraskirjan mukaan tätä aloittakomennusta uudestaan, niin ne oli kaikki niin lyhytaikaisia, mutta tämä ystävyys näiden Lotta-tovereiden kanssa, se pakostakin meistä tuli hirveän hyviä ystäviä ja sillä lailla, ja sitten nimenomaan se, että jos joutui lähtemään äkkiä, niin oi ai, kun sitä surtiin ja kerrotettiin sivukaupalla sitä, että miksi meidän täytyy erota ja muuta, että se oli, sitä oli vain sopeuduttava, mutta sitten kuitenkin taas eikä sitä voinut sanoa vastaan. Niiloala Heikkilän kersantti. Mä olin useammassakin pommituksessa ja mä olin sitten siinä isossa pommituksessa. Mä olin justiin asemalla silloin ja 5 minuuttia ennen mä lähdin käveleen sivuun ja eihän siitä päästetty ketään mihinkään lähteen. Siinä oli siviilijunia ja sotilasjunia. Ja yksi juna lähti Savonlinnaan omin lupinsa ja se pelastui. Ja siinähän meni se 150 menintä. Siviiliä sotilaita siinä justiin silloin. Kyllä sen tietää, kun me siellä mentiin siihen asemalle, mitä se oli. Siellä lapsia juoksi ja vanhempia ja mitkä oli säästynyt, mutta eihän siellä paljon säästynytkään ketään. Mutta mitä se juna sitten, joka omin nokkiinsa lähti Savonlinnaan. Sehän siinä kaikkein tuntukin noin, kun lapsia ja tuommoisia meni siinä, niin kyllä sen meistä tuntui vähän semmoiselta, että ei tämä oikein ole toisenlaista. Se tuntui se, kun siellä etulinjassa oli, niin jos meni miehiä, niin ei siis, kyllä tämä oli paljon pahempi. Minusta ainakin. Kyllä se nyt on vielä pahempaa. Tietysti kun lentokoneet ja muut kaikki on nyt, niin kyllä se vielä kauheampaa on nyt. Sehän ensimmäiseksi pommitetaan melkein kaupunkit ja tommoset. Olen Risto Kiiskilä, alikersantti ja palvelin JR-57. No minä olin yksin siellä asemissani. Se oli aika kammottava paikka kyllä, kun ei nähnyt taaksepäin mitään ja tiesin, että vihollinen oli edessä. Ja meillä oli määrä vielä ammuskella sitten silloin tällöin niin, että vihollinen näki, että se alue on miehitettyä. Mä olin siinä ehkä tunnin verran sitten ollut yksinä, niin kun mä sitten kuulin ääntä takaa ja luulin, että sieltä tuli sitten joku suomalainen ottamaan yhteyttä ja kun käännyin sitä ympäri, niin näin, että siinä oli venäläinen partiokonepistoolit päin ihan siinä 3 metrin päässä, että minulla oli kivääri ja se oli ihan toiseen suuntaan, kun takaa tuli ne konepistoolimiehet, niin ei minulla ollut siinä mitään tehtävissä, mutta sen voin sanoa vielä nytkin, että se oli elämäni pisin sekunti, kun minä ymmärsin, mistä on kysymys. Kun sitä oli siellä rintamalla paljon
mietitty sitä kohtaloa, että mikä se kohtalo on, sitä kaatuuko vai haavoittuuko vai joutuuko vangiksi. Ja se vangiksi joutuminen oli niin kuin se kaikkein pahimmalta tuntuva kohtalo. Mutta se oli aina semmoista teoreettista, että nyt kun minä yhtäkkiä näin ne elävät ryssät edessäni, ja ne oli kovin virkeän näköisiä miehiä ja niillä oli aseet valmiina ampumaan. Minä tiesin, että sieltä tulee kyllä tuiskuna lyijyä, jos minä pikkusenkin teen jotakin tai yritän tehdä. Mutta en minä sitä niinkään pelännyt, vaan minä tiesin, että nyt minä olen tämmöisten miesten armoilla täysin. Se oli niin pitkä sekunti käsittää, mikä se tilanne oli, että sitä en ole koskaan unohtanut. Vieläkin se on, tulee unissa mieleen ja on tullut monasti, että se oli niin järkyttävä kokemus. No kaikki siitä lähtien oli sitten helpompaa, vaikka se olikin tosiasiassa vaikeampaa. Siitä sitten tuuppivat konepistoilla selkää ja näyttivät, että tonne päin ja juostiin sitten kovaa vauhtia siitä venäläisten asemiin. Siellä oli piiskatykki sitten siellä asemissa, sanotaan jossain parin sadan metrin päässä, ja sille oli kaivettu monttu sinne. Minut pudotettiin sinne kuoppaan ja siellä vietiin kaikki tavarat sitten, mitä mulla oli sitten repussa ja leipälaukku. Reppu jäi sinne asemiin, joo, mutta leipälaukku ja taskut, mitä taskuissa oli, että kaikki meni taskuista ja sormukset ja kellot ja muut, että ei jäänyt muuta kuin vahingossa. Ja sitten oli tässä etutaskussa oli ensiside ja se jäi heiltä huomaamatta. No tästä se jatkui sitten niin, että minut vietiin minulle tuli sitten semmoinen kuljetuspartio, niin tuli kolme miestä, jotka juoksuttivat minua sitten sinne kohti Vuoksea. Sinne oli sitten siitä ehkä semmoinen kilometri tai runsas kilometri. Juostiin sinne Vuoksen rantaan ja siellä oli kivinaveta rauniot ja minut vietiin sinne raunioiden sisään ja siellä oli vielä kellari, johon minut sitten vietiin siihen kellariin kuulusteltavaksi. Ja siihen tuli venäläinen majuri ja tulkkina sanoi olevansa virolainen maisteri. Ja tämä majuri sitten kyseli jotain melkein niin kuin kaverina siinä kuulumisia ja kysyi sitten, että onko minä kuulunut suoluskuntaa. Ja minä siihen sitten vastaan, että onhan minä ollut suoluskunnan poikaosastossa. Silloin se ihan niin kuin räjähti koko mies. Se suuttui niin hirveästi, että se ei pysynyt nahoissaan. Se antoi mulle sitten päin turpiani, että veri lensi ja lähti saman tien pois. Se ei pystynyt jatkamaan sitä. No siinä ei pantu mitään muistia ja sen jälkeen minä en tiennytkään suoluskunnasta yhtään mitään, kun sitä kyseltiin kyllä hartaasti sitten kaiken aikaa. No kyllä kaiken kaikkiaan sota on erittäin paha asia. Siis koko se sotiminen, niin kyllä siitä on niin kuin semmoinen riemu kaukana. Jo se rintamalla olohan on kovaa kurjuutta. Siis ei se ole mitään mukavaa asumista niissä korsuissa. Kyllähän sitä retkellä voi käydä telttailemassa ja muuta. Ja se on niin kuin huvia, mutta kun joutuu asumaan maanalaisissa korsuissa, semmoisissa nopeasti kyhätyissä luolissa, jotka on sitten täynnä kaikennäköistä saastaa, kirppuja ja lutikoita ja muita, niin nuori mies siellä pysyy hengissä, mutta kyllä se elämä siellä on aika surkeata. Kyllä minäkin olin kahteen kertaan kenttäsairaalassakin parannuttamassa sitten ihoa, niin kun se syyhy oli sitten oikeastaan se pahin, joka semmoisella myrkyllä sitten tapettiin. Siis se, itse se elämä on surkeita sodan aikana ja tietysti sitten varsinainen sotiminen, sehän on kamalaa tappamista ja tuota kärsimystä niin omalla väellä kuin vihollisellakin. Heino Harlikainen kertoi.
Talvisodassa olin Summan lohkalla, jatkosodassa Rukajärven suunnalla. Kyllä siellä oli semmoisia kovia paikkoja. Minä siellä Rukajärvellä olin partioissa. Paljon olin partioissa siellä selittelemässä niitä maastoja ja muita. Missä oli tuota venäläisten miehitys. Sitä oltiin ottamassa partioilla selvää. Se on semmoista korpimaastoa. Ankarata, jos sitä sissisotaa käytiin. Se oli semmoinen iltayö. Jossakin metsäsaarekkeessa oltiin, levättiin välillä ja ruokailtiin. Sitten siinä venäläinen partio tuli siihen suomalaisten tulille, kun oltiin tehty tulet ja keitelty saviksaikka. Kun kysyttiin tunnussanaa, niin se konepistolilla vastasi. Eihän siinä ollut mitään tehtävissä, mutta kun toteta, että tämä on näin. Siitä on 50 metrin päästä ampu meikäläistä kohiin, mutta mä ampu ohi. No sittenhän se loppujen lopussa otettiin yhteen ja siinä muutama venäläinen kaatui. Partio ajautui siihen ammuskelemaan sitä venäläin. Ja venäläinen tulitti vastaan sieltä. Mutta siinä oli meillä hyvä tuuri, että ei käynyt kellekään sen kummemmin. Siellä siitä on oksas pois. Siinä on tosi juttu. Väinö Kunnas, alikersantti. Meillä oli komennettu, jotta kun valmistuttiin, siellä nyt oltiin jo 2 kuukautta. Niin Viipuriin oli lähetys, mutta kun tuli aselepo. Me ei jouduttu sitten lähtemään ollenkaan. Ja onneksi tuli minullakin, niin ei olisi välttämättä nyt tarve mennä armeijaan, koska minulta oli sillä hetkellä jo 2 veljeä kaatunut. Äiti oli yksinään kotona ja myös veljeskarja, meitä oli 6 veljestä, joista 3 kaatui. Minä olen juniori, nuori. Suomen aselaissa on sellainen, että jos on 2 kaatunutta perheessä, niin kyllä armeijassa ollaan, mutta ei eturintamaan ei suositella. Annetaan enemmän lähempänä taka-alueen joukossa olla. Koulut. No minullakin kun tulenjohtaja tehtävä oli, niin sehän on tilanne sellainen, että se on niitä tärkeimpiä hommia. Toinen veli Ostassa tarkka-ampuja ampui. Toinen kaatui Saksassa. Tämä Penttikin, mikä Suomessa kaatui, se oli vappuna, niin vein ne lomalta. Ja perjantaina tuli ilmoitus, että on kaatunut. Seuraavalla viikolla. Sen arvaat, jotta mikä äitillä on tuska. Hevonen, silloin ei ollut autoja vielä oikein, niin hevonen valjaisia käyttiin kahtomasta. Sehän ei voi olla. Äiti sanoi, se ei voi olla minun poika. Ja sitten käytiin kahtomassa, kyllä se on. Suoraan sydämeen tuosta tarkka-ampujaa. Sitä ei voi kyllä
kukaan kuvata, millainen se oli tunne. Se oli hyvin erähenkinen ja opetti minut erämieheksi ja kalamieheksi ja semmoinen oikein. Niin kyllä se, sitä ei voi sanoin kuvata. Minä olen vielä hyvin herkkä luonteelta, siis mieheksi, niin se ottaa, jotta... Joo, mitä veljet on kertonut, että sehän on niin raakaa peliä, jotta siinä se voi sanoa, jotta elle tapaa, niin tapaat itsesi. Tapatat itsesi. Ja ehkä silloin kirjoitettiin, jotta nuoret kun tulee, ne on liian rohkeita suomalaisia. Ja niitä kaatui nuoria sitten. Alikersantti Aimo Reinikainen, joka on palvellut JR5 ja prikaatti 21. Kalliojärven taistelu oli minun kohdaltani ensimmäinen semmoisen suuri taistelu, jossa menetin sitten niitä ystäviäni, jotka olivat, joiden kanssa oli lapsuuteni ja nuoruusvuosiani viettänyt. Sellainen tapaus oli mun pitkäaikainen ystäväni, niin hän jäi miestä muista jälkeen ja sanoi, että hän räjäyttää semmoisen betonipunkkerin. Viritti sitten räjähdyspanoksen, mutta hän sitten liian kauan viivyttelyä, niin kun lähti itse sitä pois, vaan jäi siihen paineaaltoon. Se oli minusta hyvin ikävä tapaus, että tavallaan omaan itsensä virittämään ansaan sitten kuoli. Mä en edes tiedä sitä, miten sille punkkerille kävi. Toinen tapaus. Siinä oli koko ajan menossa semmoinen vyörytys, jolloin yritettiin vihollista työntää omalle puolelleen. Metri metriltä yritettiin mennä eteenpäin. Toverini kanssa olimme rinnakkain. Kasvojen etäisyys toisistaan olisi ollut vajaa metri. Ja hän sitten pyysi, että hän saisi vaihtaa paikkaa minun kanssani. En tiedä minkä kumman syyn takia, mutta kuitenkin me vaihdoimme ja ei kovinkaan monta sekuntia mennyt, kun hän oli sitten vainaa tarkkaan häntä otsaa. Siinä jollain tavalla joutuu shokkiin, että siinä emme oikein osaa sitä kuvata. Ja siinä tietysti siuna oli, että voi hyvän aikaa mitä tapahtui, että mitenkä tämmöinen kohtalon varjelus voi olla. Minulla oli jollain kummallinen tunne, että minulle ei tapahdu rintamalla yhtään mitään. Mutta mielestäni minä kuitenkin hoidin kaikki tehtävät, mitä minulla oli, niin hyvin kuin ne taisin. Kyllähän monasti pelotti, oikein perusteellisesti pelotti. Mutta se pelko sitten oli kyllä voitettavissa, kun vaan pysyi lujana. Sanotaan, että sota on julmaa. Kyllä
minusta valtakunnan johdon täytyisi aina tehdä kaikki voitava niin, että sota voitaisiin välttää. Jaakko Uoteli Kuhmosta, satamies sotilasajalla. No se oli semmoinen tilanne, kun me vastaiskua tehtiin, niin ensin tuli tyki aamusta tuli niin likelle, että minä semmoisen kuvituksen sain, että enpä ollut jäljestä, että miten ylös minä nousenkaan ja sieltä sitten alas. Ja sitten tuli multaa niin paljon, että minä en meinannut ylös päästä ja Pohjanmaan poika oli toisella suunnalla, niin se paljon eteenpänä, niin se sekaaduttaa niin kuin ilmanpaine sinne päin oli lyönyt niin pahasti. Ja sitten siitä kun lähdettiin vastaiskua tekemään, niin venäläinen hyppäsi minun eteen. Minä olin kahdesti sen läpi ampunut. Niin se vielä konepistoolilla ampui niin likeltä, ampui niin läjässä, että tämä hieno ja tikkasi ja kaksi meni täältä luotti ja sitten kyläiltä vähän. Niin sen takia minä sitten jouduin Äänislinnaan. Sitten niin minä Hämeenlinnassa olin tyttölisäjä, niin minä olen leikitellä puhunut, että minä kävin tyttölisäjä 2 kuukautta. Ja mulla selkä oli niin kippää, sieltä eivät käynyt muuta kuin kahtuvat ja sanoivat, että ei siellä ole kuin mustelmi. Niin siellä kuulee niin 3 kylkiluuta viottu, että ne on jäljestä painanut, että minä olen piikityksessä nytkin aina sanonut. Jotta muuten ihan selvisi hyvin. No minä oikeasti sanon, että kellekään toivoisi, että joutuisi sinne. Että se on pitkä aika, kun 4 vuotta siellä oli ja siellä on monenlaista tilannetta, niin kyllä se kuulosti, että ei koskaan elävänä siviiliin selviäkään. Ja sen takia siinä meni lopulla se luonne semmoiseksi, että sitä ei osannut enää mitään ajatella. Tietysti olihan siellä semmoisia, että minähän näin, että se pelottaa ja pelotti ja se minuihin joskus, vaan minä koitin sen salata vähän, jotta ei näytä, että kävipä miten kävi.